Tämä videon tarkoituksena on informoida potilasta äkilliseen nielurisatulehdukseen, eli akuuttiin tonsiliittiin liittyvistä asioista. Nielurisoja on kaksi, ja ne sijaitsevat suunielon takaosassa molemmin puolin. Ne toimii osana elimistön puolustusjärjestelmää. Äkillinen nielurisatulehdus on kivulias ja usein korkeakuumeinen tauti, johon voi liittyä peitteitä risojen pinnalla. Nielemisvaikeutta voi ilmetä ohimenevänä kivusta ja suurentuneista risoista johtuen. Lisäksi puheääni voi muuttua puuromaiseksi. Äkillinen nielurisatulehdus kestää 1-10 päivää ja usein ensimmäisinä päivinä tarvitaan runsaasti kipulääkkeitä ja nesteitä. Jos kuume on korkea, on syytä levätä. Äkillinen nielurisatulehdus paranee suurimmassa osassa tapauksista itsestään, levolla ja kipulääkityksellä. Sen aiheuttaa useimmiten virus tai bakteeri, joka ei vaadi muuta hoitoa. Nykykäsityksen mukaan ainoastaan A-streptokokki, joka aiheuttaa angiinaa, on syytä hoitaa antibiootilla, jos oireet ovat voimakkaita tai ne pitkittyy. Antibioottihoito voi lyhentää oireiden kestoa tai ehkäistä komplikaatioita, jotka tosin on harvinaisia. Joissain tapauksissa myös muita bakteereita kuin A-streptokokkia hoidetaan antibiootilla. Ja jos hoidosta huolimatta oireet pahenevat tai jatkuvat, on syytä hakeutua päivystysarvioon paiseen tai muun komplikaation poissulkemiseksi. Ei varmuudella tiedetä, miksi sama bakteeri kehittää osalle äkillisen nielurisatulehduksen ja osalla se voi kasvaa nielussa eikä siitä saa oireita. Suuhygieniasta on kuitenkin syytä pitää hyvää huolta ja tupakointia suositellaan välttämään. Jos äkillinen nielurisatulehdus toistuu useasti, kannattaa miettiä, löytyykö lähipiiristä joku, joka oireettomana kantaa nielussaan A-streptokokkia. Tällöin voi olla hyödyllistä hoitaa isompi joukko kerrallaan epidemian hävittämiseksi. Jos toistuvat äkilliset nielurisatulehdukset aiheuttavat runsaasti sairastelua, työ- tai koulupoissaoloja tai vaativat toistuvia antibioottikuureja ja siten heikentävät elämänlaatua, voidaan hoidoksi harkita nielurisojen poistoa.